Tervetuloa uuden videon taas sponsori tai shortsit. Niin, tässä on minä ja minun kaverini eli Oliver. Niin, jos arvaat, laita kommentteja arvaa missä paikassa ollaan. Jos sinä arvaat oikein kadun tai sen vähän niinku vaikka Meltola ja kaikkea sellaista. Mutta älkää laittako Imatraa sinne kommentteihin, kun me sanottiin, että sanokaa joku paikka täällä, mikä paikka tämä on. Jos arvaat oikein niin, ja tuut tänne paikkaan joku päivä, niin minä voin tarjota sinulle ihan keneltä teistä vaan, voin tarjota 10, jos joku tietää tämän paikan. Arvatkaa, mikä paikka tässä on kyseessä. On kuitenkin Imatralta. Ainakin kaikki tietää tuon paikan. Ja jos haluatte lisää, jos tuutte nyt tänne paikan päälle, voit voittaa arvonnassa Labubun. Mut täällä nyt sitten tällainen paikka. Kiitos, että ette kattonut videota. Haastakaa paskat.